Nyt kuulolla, jos ajat Renault Traficilla, Nissan NV300 tai Opel Vivarolla. Näissä automalleissa ei ole ollenkaan jarrupalojen kulumisen ilmaisinta, joka sitten hälyttäisi mittaristossa, kun palat on vaihtokunnossa. Aiheuttaa sen, että usein niiden jarrujen huolto- tai korjaustarve ilmenee vasta siinä vaiheessa, kun tilanne on jo huono ja ne jarrut alkaa ääntämään. Tässä on asiakkaamme Nissan NV300 irrotetut jarrut, joissa on yhdestä palasta lähtenyt pinta lähes kokonaan pois ja jarrulevy äärimmäisen huonossa kunnossa. Tää on nyt vasemmasta takanurkasta ja kuten näkyy, niin pala ei ole ottanut enää ihan pieneltä alalta. Tää on aivan ruosteessa ja lohkeilu molemmin puoli. No miten sitten tältä voidaan välttyä? Tärkeintä on se, että pidät siitä huoltovälistä kiinni, jotta se sun auto tarkastetaan säännöllisesti. Huoltojen ulkopuolella hyvä tapa on renkaanvaihdon yhteydessä tarkastaa jarrupalojen kulutuspinta sekä jarrulevyn paksuus